Oi perse, kaikki. Nyt juostaan. En edes ehtinyt huomata, että se peli matsi alkoi. Pakko hiljentää hammari. Okei, ja nyt juostaan. Ei parhain alku. Jos mä oon nyt muistanut, missä Samanin torni on taas. Tuossa silta. Se on toisella puolella kamaa. Toivottavasti mennyt, kun se siihen yhteen samaan saa toisen kerran. Summer is a maailmanreikä. Se on koko latautu. Oliks täällä mitään? Täällä oli tämä. Täällä oli omenia. Tiesi, että joku saattaa käydä siellä. Varmaan, että onks täällä mitään. Ei. Me ylös, todennäköisesti huono idea. Mihin suuntaan mä nyt meninkään? Ihmiseksi teki naamisen. Missä on tämä nyt tästä lähin soutele? Mä oon ihan varma tähän suuntaan. Ehkä. Tuolla näkyy jotain. Onko se talo? On. Hyvä. Why you so forever alone? sadetta. Miksi? Sadetta. Kaikista mahdollista paskoista jutuista. Tämä on sitten kohta lopettaa pelaaminen tämän matsin jälkeen. Että nyt saisin edes nukuttua. Kauden päästä. Kukaan on seuraavassa maailmassa tietääkseni. En näkkiä. Ahaa. Täällä mitään. Mä puolustan. Täällä mitään. Vaarakko. Jousi. Yes. Hehehe. Mä laittakaa kuusi muualta. Pakko kiinnostaa usein. Oi. Onko ylhäällä mitään? Mä täytyy vaan kirjaimia. Täällä on katolla mitään. Ei.
striimiä se on ihan hiljasta. Katsoa tossa ilmisellä kaaren just tossa perkeleen, jos se mikä tuleeksi trippaa mun sinne. Päivä alkoi. Onks audio vielä? Menee hyvä. Sit kohta lopettaa.
sitten maailmassa. Se on niin hyvä. Ette tiedä, missä on. Vaikka mä oon tässä, miksi hyvä? Sitten mä löydän tuolta kamahtamaan tietoa. Vaikka mä oon tekos siellä sanoa, että perkele ansaa 2 kertaa. Leipä. Oh. Mä oon leivän takia. Stop the storm. Toi raunio rakennelma näköjään. Tällaista en ole ennen nähnytkään. Haa. Yes! Selviytyisi mahdollisuuteni kasvanut huomattavasti. Toi. Se näyttää siltä.
parempi olla. Näyttää niin tutulta paikalla muutenkin. Sitten että joku saattaa kamppia täällä. Silta. Hokoa. Joku on jo käynyt täällä, saatan. Aika hyvä. Mitäs mä täältä löydän? Löydänkö täältä edes mitään? Tuosta täältä edes jotain löytyy. Ei siis vitu mitään. Elikkä ei kannata iskeä sitä sitten. Infinity bomb. Oho, vitun lihat. Se on se. Oho. Paska rakennella. Noin OP-t varusteet pistää vaan yhteen kirjastoon. Paha juttu. Paita. No kaksi hengissä, jep. Just minä. Sen noista lankomeen. Mistä
näe, se oli nää kaksi puuta, jonkun alla oli kirsta. Ihan varma siitä. Kyllä se tarkoittaa, että tuossa noin puut, se tarkoittaa sitten matonimista mentästä jossain välissä. Onko se aikaisemmassa matsissa? En muista. Penkuus lane. Tai ihmisiä telaa tästä. Tyrmäks lähtee. Uskallan lähteä tuonne sukeltamaan, en itse aloin sitten. Oi pojat. Pojat, moi, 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 pojat. Hei, kato. Liane puu. Toivottavasti mä löydän tuosta jotain, mitä se yksi on. Oikeastaan löytänyt. Eikä tää on vaan pelkkä snaippauspaikka. Yes! Oot sä vittu tosissasi. Yes! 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 Timanttimiekka. Yes, myös mä vaan löytän jostain kraftauspensin.
kiva, kun hamburgerit olisi kattomaista. Painosta voisi mun käyttää näitäkin sitten aseen. Aseen sprintata jopa. Todennäköisesti telaa muuten. Tästä kyllä pääsee ylös. Jos olisi kulkenut tästä, no varmaan. Se oli toisinpäin toisin. Koira tukee tämän. Tapo ammuttiin perkele, en tiedä mistä. Sitten jahtaa mutta ranged etu pois.
siellä se vettä avasi. Ei saatana, se keksisi. Come on, saatere.